oikeus tietää. Yhä useammin tulee miettineeksi, mihin tarvitsemme sitä kaikkea tietoa, joka meille tulvii erilaisista välineistä. Tarkoituksella jätän sanomatta tiedotusvälineistä, koska tietoa tulee muualtakin. Sitä siirtyy ihmiseltä ihmiselle joko väitettynä totena tai selkeänä juoruna. Sitä myös tarttuu meihin sosiaalisesta mediasta sekä tiedotusvälineistä. Usein huokaisin ja ajattelen, että ilman tuotakin tietoa olisin tullut toimeen. Ja koen, että joskus liikatieto vain kuormittaa. Palatessani sunnuntaina tänne uudelle kotiseudulle halki Jokipohjanmaan, radio kertoi, että Kalajoella poliisi joutui keskeyttämään autoilijoiden puhalluttamisen, koska ei ehtinyt käsitellä kaikkia rattijuopumustapauksia. Rattijuoppoja oli jäänyt niin valtavalla tahdilla kiinni pemariharrastajien pimerpartujen jälkimainingeissa. Hetken mietin siinäkin, että mitä ihmettä minä tuolla tiedolla teen. Samalla huomasin kuitenkin terästäytyväni seuraamaan liikennettä tarkemmin. Ajatella, jos joku noista kuljettajista voikin olla vaikka vankassa krapulassa ja huomio herpaantuneena, täytyypä varoa. Tästä syystä rattijuopumusuutisella tai onnettomuusuutisella on paikkansa myös paikallislehdessä. Luotettava tiedonvälitys on sitä, että kerrotaan negatiivisistakin ilmiöistä, vaikka se ei aina kaikille niin miellyttävää olisikaan. Aina rattijuopumuuteen syyllistynyt on jonkun läheinen, kolariin päätyy jonkun ystävä tai perheenjäseniä ja tulipalossa joku tuttu menettää kotinsa, joskus käy vieläkin pahemmin. Silti luotan siihen, että missä tieto alkaa, siihen huhun lento katkeaa. Oikein tehty uutinen kertoo tapahtuneen syyllistämättä ketään. Paikallisilla on oikeus tietää, mitä alueella tapahtuu, ja vaikkapa sitä myötä lisätä varovaisuutta kulkiessaan liikenteessä, käsitellessään tulta tai ylipäänsä elämässään lähimmäisiensä kanssa.